hyvää huomenta. Tänään ollaankin aamukahvilla täällä yhdessä mun suosikkipaikassa Helsingin kauppatorilla. Ja tässä mun vieressä on Helsingin uusi pormestari Jan Vapaavuori. Hyvää huomenta. Huomenta, Henna. Tuleeko sun kuinka usein käytyä kahvilla tässä? Kyllä, tulee jonkun verran käytyä. Että tossa on kiva, kun toi työhuone on noin 60 metrin päässä tohon suuntaan, niin siitä hilpaisee tähän nopeasti joskus, kun on parkki aikaa. Sä oot nyt Helsingin ensimmäinen pormestari. Miten tää kausi on lähtenyt käyntiin? Mukavasti. Täällähän vauhtia ja vaarallisia tilanteita riittää. Tää iso kaupunki, Suomen suurin työnantaja, 38 000 työntekijää. Kaikkia kansainvälisestä orkesteritoiminnasta, opettajia, kirjastonhoitajia ja monen muun ammattilaisia. Me tehdään oikeastaan kaikkia mahdollista maa ja taivaan väliltä. Armeijaa meillä ei ole, eikä yliopistoja, mutta että katsotaan suunnilleen kaikki muu. Tämä kaupungistuminen on tämmöinen globaali megatrendi maailmassa. Nyt yli puolet maailman ihmistä asuu jo kaupungeissa. Ja suomalaistakin itse asiassa 85% asuu jo kaupunkimaisilla seuduilla. Ja nykyään yhä enemmän painotetaan sitä, että kaupunkien rooli on keskeinen silloin, kun yritetään ratkoa ihmiskunnan isoja haasteita. Teknologisia läpimurtoja, ilmastonmuutosta, toimia entistä resurssitehokkaammin. Mitkä Helsingin vastaukset on näihin isoihin ihmiskunnan kysymyksiin? Kauhean helppoja kysymyksiä sulla, mutta toi on totta. Ehkä Helsingin vahvuus on se, että me ollaan riittävän isoja, että täällä voi tehdä systeemisesti merkittäviä juttuja, mutta kuitenkin riittävän pieniä, että se olisi käytännössä myös mahdollista. Ja eihän se ole tässä maailmassa enää sillä lailla, että julkinen valta tekee, vaan julkinen valta mahdollistaa. Ja se on ehkä se Helsingin juttu, että me halutaan olla maailman parasta, miten puhtaiden ja älykkäiden ratkaisujen mahdollista. Ja nyt puhutaan paljon siitä, että kun me tarvittaisiin entistä kilpailukykyisempää Eurooppaa, Suomea, kaiken kaikkiaan, niin kaupungilla on myös tosi keskeinen rooli siinä, että miten pärjätään kilpailukyvyssä. Minkälainen ympäristö Helsingin pitäisi olla, että Suomi ja metropolialue olisi kilpailukykyinen kansainvälisessä vertailussa? Siis mehän ollaan hirveän kilpailukykyinen, me pärjätään melkein kaikissa vertailussa. Mutta ehkä se, missä me jäädään sitten jälkeen, vaikkapa Tukholmalle tai Kööpenhaminalle, johon me usein itseämme verrataan, on se, että ne on kuitenkin olennaista meidän kansainvälisempiä. Joka tarkoittaa sitä, että meidänkin pitäisi pystyä houkuttelemaan enemmän kansainvälisiä osaajia Suomeen ja Helsinkiin ja tänne töihin. Ja jotta se onnistuisi, niin täällä pitää olla englanninkielisiä päiväkotipaikkoja, enemmän englanninkielisiä koulupaikkoja, englanninkielistä kulttuuritarjontaa, ylipäänsä työpaikkoja, mihin sitten tulijoiden puolisot ja muut myös löytää itselleen mielekästä tekemistä ja töitä. Ja tämä on se ehkä se iso haaste, jota ei voi niin päättää, että ryhtymä kansainvälisemmäksi, vaan että pitää määritietoisesti luoda edellytyksiä sillä lailla, että tämä muuttuu semmoisemmaksi. Eli sä uskot vahvasti myös siihen, että semmoiset paikat, missä erilaiset ihmiset kohtaa erilaisista kulttuuritaustoista, niin siellä syntyy uusia ideoita. Se on ihan itsestäänselvää, että mikä tahansa maailman globaalin menestystarina alkaa vaikka suomalaista supersellistä, niin ei sano sen hyvin avoimesti ja suoraan, että on tärkeää ottaa ihmisiä eri kulttuureista ja että kun he kohtaavat tekevät asioita yhdessä, niin siinä rajapinnassa syntyy parhaat. Tämä paikka, missä me nyt istutaan, niin tämä on tämmöinen oikeastaan Helsingin ja Suomen näyteikkuna kansainvälisesti. Niin minkälainen sä itse toivoisit, että tämä alue olisi 5-10 vuoden kuluttua? Vähän elävämpi vielä. Siis tämähän on nyt jo mukava ja elävä, mutta että on tämä oikein hieno paikka Helsingin ydinkeskustassa ja tämä ranta-alue tuonne sille terminaalin päin, niin se on vähän hukka käytössä. Sen ajateltiin sitä Guggenheimin museota, mutta kun valtuustosta päätti, että se ei tule, niin sitten pitää keksiä jotain muuta sen tilalle. Saadaan tämä koko Helsingin, itse asiassa kaikkien suomalaisten yhteinen olohuone, niin parempaan käytössä. Mun mielestä se on hienoa, että täällä on vähitellen näitä rantoja saatu enemmän myös ihmisten käyttöön, ja täällä on paljon ideoita meneillään. Onhan tämä mennyt eteenpäin paljon koko ajan. No, tähän on muuten laitettu myös tämmöiset lokkiverkot. Onko sulle ikinä käynyt niin, että lokki olisi napannut sun jäätelöt? On, mutta ei nyt ihan viimein. Ei tänä kesänä. Mutta kyllä ne on traumaattisia muistoja kuulla lapsuudesta, kun lokki vei jäätelön tai hattaran tai jotakin muuta Linnanmäellä. Kyllä se on jäänyt mieleen. Mullekin on kerran käynyt noin. Kannattaa seurata tätä aamuvirkosta, niin tiedät mitä Helsingissäkin tapahtuu.